Tältä näyttää keskiviikkoiltana sääennuste Virolahdelle. Huomenna on helatorstai, jolloin ei ole koulua, mutta perjantaina Virolahden koulu tekee kevätretken salpavaellusreitille. Näette, että aamulla sataa kovastikin, mutta päivällä sade lakkaa ja alkaa paistaa aurinko. Joten ilma on raikasta ja kun on oikein varustautunut, on oikein mukava vaeltaa. Aamulla tulemme normaalisti kouluun, pakkaamme eväät ja bussi kuljettaa meidät museotietä pitkin Ravijoen paloasemalle tänne. Siellä on tutustuminen luolaan tämän museotien eteläpuolella ja siitä lähdemme kulkemaan jonossa Harjun oppimiskeskuksen pihan kautta Vahtivuorelle, jossa on ensimmäinen etappimme. Vahtivuorella paistetaan makkaraa ja syödään eväitä. Ja sieltä reitti jatkuu tätä pientä polkua pitkin. Eli ei suurimpia metsäautoteitä pitkin, vaan tämmöistä kärrypolkua myöten. Reitti on merkitty sinisin merkein, vaalean sinisillä maalitäplillä puissa ja kannoissa ja kivissä. Ja se kulkee tosiaan metsien halki aina tänne Pihlajan tielle Peltoaukean laitaan. Tässä näette viime vuonna otetun ilmakuvan, josta näkee, että maisema on hyvin metsäinen. Vasta täällä aivan lopussa on hakkuuaukiota. Ja se, mistä Pihlajan tielle tullaan, niin tulemme täältä ylhäältä mäeltä. Tie on tämmönen asfaltoitu tie. Ja Peltoaukea näyttää täältä. Tosin ei se siihen aikaan vuodesta näytä tältä, koska tämä on ilmeisesti elokuussa otettu kuva. No, joka tapauksessa, kun me tuolta ylhäältä tullaan, niin käännymme oikealle. Ja kävelemme ihan 100 metrin matkan tätä päällystettyä tietä seuraavaan liittymään vasemmalle. Siitä lähtee polku tämän Peltoaukean yli. Ja siellä sitten jatkamme matkaa metsässä. Eli kävelemme tätä merkittyä polkua pitkin Matsunlaavun risteykseen asti. Eli tästä käännymme Matsunlaavulle, joka on tässä, ja jatkamme suoraan. Metsäautotie kaartuu oikealle, mutta me emme mene sinne, vaan jatkamme täällä kankaalla Seiskatielle ja ylitämme opettajien johdolla Seiskatien ja tulemme perille bunkkerimuseoon, jossa on ruokailu viimeistään kello 1. Ja siellä hiukan meille myös esitellään bunkkerimuseota ja sitten bussi kuljettaa meidät takaisin koululle. Toivottavasti kaikki nauttivat reissusta.